Moro. Juu, ehtii. Me ollaan täällä nyt kierrellään taloa. Kestääks kauan? Okei, hyvä juttu. Selvä. Okei, moi moi. Kyllä mä olen ollut isännöitsijänä vajaa 10 vuotta ja aika lailla sattumalta päädyin, mutta siinä kun harkitsin sitä, että mitä sen ikäinen ihminen voi tehdä ja niillä taustoilla, mitä mulla oli, niin vaikuttaa aika luonnolliset valinnalta. Olin nuorempana joskus ihan niin kuin kollina tehnyt sit pienmuotoisesti isännöintitöitä niissä taloyhtiöissä, missä aikaisemmin asuin. Kyllä isännöitsijätyö on vapaata, haasteellista, siinä oppii asioita paljon, lähestulkoon joka päivä tulee jotain uutta vastaan. Ihan yksinkertaisia asioita, mutta se on oppimista ja se tuo sille työlle niin kuin motiivia tehdä sitä työtä. Mikä meillä on tilanne tarjousten suhteen? Ne on ollut siellä 2 viikkoa. Niin, tarjoukset tulee maanantaina ja sitten me käydään ne tuossa ensi viikon tiistaina hallituksen kanssa läpi. Projektipäällikkö valmistelee esityksen meille ja hallitus sitten siunaa sen, että kenen kanssa lähdetään sitten jatkoneuvottelemaan. Oliko meillä puhetta, montako me otetaan niitä? Siitä ei ollut puhetta, että katsotaan mitä projektipäällikkö sitten tuumaa. 2-3 on nyt kuitenkin semmoinen, että ei meillä niinku aikaa riitä enempää, jos niihin huolellisesti valmistautuu, niin kyllä ne sitten vaan on rajattava johonkin. Eikä niitä nyt toivottavasti on sen verran hajontaa, ettei kaikkien tai kastaroin neuvotella. Mutta tarjouksia on tullut. Mauran kanssa juttelin, että niitä on kyllä, että päästään palkkaamaan. Joo. Miten ne menee ne aikajutut sitten, kun me saadaan neuvottelut käytyä, meillä tulee lopullinen ehdotus ennen juhannusta. Ja mitä taloyhtiön hallitus sitten milläkin varoitusajalla tekee? Ei hallitus, on yleiskokous sitten. Niin, kyllä me saadaan, heinäkuu on kohtuullisen huono aika pitää yhtiökokousta, mutta elokuun alussa viimeistään voitaisiin pitää. Tämä on 70-luvun taitteessa tehty tämmöinen rappattu-pintainen 3 talon taloyhtiö. Ja saa sanoa, että kun on tänne saakka kestänyt, niin ihan hyvin on kestänyt, mutta kyllä se aika sitten vastaan tulee, että jotain pitää ruveta paikkailemaan. Ja nyt on se aika sitten todettu tulleen ja aletaan töihin. Jos todetaan, että voidaan pitää heinäkuussakin, niin mietitään sitä sitten. 2 viikkoa aikaisintaan. Niin, isännöitsijä, hän on keskeinen työntekijä tässä, että hän pyörittää sekä taloutta että auttaa paljon tässä rakennushankkeen ympäristöpyörityksessä, että yhteistyökyky on niin kuin oleellista, että hän isännöitsijän tulee tietää, että tässä on toimijoita, joiden kaikkien kanssa on tullut toimeen. Ja varsinkin se, että isännöitsijä pitää asiakkaat tyytyväisenä, että informoi heitä tarpeeksi ja jaksaa kärsivällisesti vastailla. Että nyt on kyse tästä asiasta. Mutta joo, ei se huono. Elokuun alussa päästään, niin saadaan päätös, kyllä. Saman tien voidaan allekirjoittaa sopimukset, ne voidaan valmistella etukäteen. Me ollaan töissä elokuussa. Joo, isännöitsijä on aina tavoitettavissa. Niin, mutta siis urakoitsijan kanssa. Kyllä. Uskoisin. No, mä oon nyt toisessa taloyhtiössä toimimassa ja eroja on paljon tämän kyseisen firman eduksi, täytyy sanoa. Että kyllä se yhteydenpito ja se kommunikointi, se on niinku aika avaintekijä, että yhtiön hallituksen täytyy tietää, mitä tapahtuu ja luottaa siihen, että mitä sovitaan myöskin tapahtuu. Että se on luottamustehtävä, isännöinti siis. Ja sitten pitää olla käsitys siitä, että missä rahat on ja miten sitä hankitaan lisää, jos tarvitaan. Jos isännöintityössä haluaa jotain
huonoja puolia, tiukkoja paikkoja hakea, niin se on tietysti asiakkaan kohtaaminen, kun asiakkaita on erilaisia, että ne pitää kaikki kohdata. Asiakkaan on tulee sitten joskus luntatukaa ja useimmiten tulee, kehuja tulee harvoin, mutta nekin otetaan vastaan kiitollisuudena. Ja sitten semmoinen niin kuin vaatimus tietysti isännöitsijä helposti on isännöitsijä kohtaa, että pitää olla aina tavoitettavissa. Mun rytmiin se tietysti hirveän hyvin sopii, koska mä jaan sen oman aikani sinne golfkentälle ja muuten mä oon sitten isännöintitöissä ja sitten loppuaika jää sitten perheelle ja kodille. Joo, eli tässä uusitaan nyt parvekkeet ja vetetään julkisivut ja sitten lasitukset tulee näin kaikille parvekkeille. Eli tämmöinen julkisivun peruskorjauskohde. Syyskuun 15. päivä pitäisi olla valmis. Ja kuukausi on tehty ja vielä pari kuukautta jatkuu ja sitten lasituksen laitto syyskuussa. No meillä oli niin tämä käyntiin lähtö 11 vuotta sitten silleen, että perustettiin tämä talousmaketjuun tämä yritys. Ja Kuopiossa me aikanaan isännöin yli 20 vuotta ja vaikka näin lähellä on nämä kaupungin, niin ihan erilaista isännöintiä on tällä Varkaudessa. Että täällä on asukkaat semmoisia, tietenkin on pieni paikkakunta, niin asiat niin hoidetaan pitkälti varmaan niin talon kesken ja pohditaan näitä asioita niin pihapiirissä ja kokouksessa sitten asiat on suurin piirtein selviä. Että tämä isännöinti on täällä Varkaudessa ollut paljon semmoista niin kuin lepposampaa kuin se on Kuopiossa. Meillä on Pekan kanssa tietysti meillä on yhteinen yritys ja myös tämä meidän perheyritys. Eli me ollaan niin kuin perheinä myös sitten ihan 24/7 suurin piirtein täällä yhdessä. Ja sanotaan niin, että huonesijoittelut toimistolla tekee myös sen, että saattaa olla, että me ei nähdä koko päivää. Eli toinen on toisella puolen käytävä ja toinen on toisella, mikä on välillä hyvin tärkeää. Se, mitä vapaa-ajalla sitten, niin meidän vapaa-aika menee hyvin useasti siihen, että keskustellaan, mitä täällä töissä tapahtunut. Ja monta kertaa työpäivä jatkuu saunalautalle sitten, että vielä puretaan sitten päivätapahtumia vielä kotonakin. Mutta Ja välillä keskustelut ei ole ihan semmoisia aikuismaisia keskusteluja, tulee konfliktia, niin kuin pitää ollakin. Eihän tämä nyt voi olla yrittäjyys sitä, että ollaan koko ajan samaa mieltä. Joo, niin on varmaan parempi. Mutta huomenna selviää enemmän. Joo, hyvä. Kiitos. Moi. Me kävi Annetta ja Pekalta kysymässä silloin, kun he aloitteli Varkaudessa isännöintiä, niin harjoittelupaikkaa, mutta silloin heillä oli sen verran vähän kohteita vielä, että heillä nyt ei ole mahdollisuutta tarjota tätä työtä. Joten sitten mä kysyin tuolta reaalia isännöinnistä ja siellä suoritin sitten sen harjoittelun ja valmistuin silloin sitä kautta myös isännöitsijäksi. Mutta sitten Anne ja Pekka yrityskaupan myötä niin heille tuli aika paljon lisää kohteita ja sitä kautta sitten Annelle ja Pekalle töihin. Ja täällä on nyt viihdytty oikein hyvin. Eli aloitellaan tämän viikon viikkopalaveri tässä nyt sitten ja käydään vähän läpi tämä. Kelläkin on keskeeräistä, meitä on aika vähän, kun meillä on lomalla porukka. Mutta sitäkin tehokkaampi porukka tätä paikalla. Eli Sami on jäämässä seuraavaksi lomalle tästä porukasta ensi viikon maanantaina. Mä seuraan taloyhtiöiden vastikkeiden tulemista, eli osakkaat, vuokralaiset maksaa ajallaan ja mikäli ei ole tullut kun puolenvälin jälkeen, niin mä lähetän maksuhuomautuksia ja sitten selvittelen niitä asiakkaiden kanssa, miksi eivät ole maksaneet. Valitettavasti maksuvaikeudet ovat lisääntyneet, sen huomaa aivan selkeästi. Mä oon 9 vuotta ollut täällä nyt näitä hommia tekemässä ja parin viimeisen vuoden aikaa ovat lisääntyneet huikeasti.
erittäin hyvin olen viihtynyt. Meillä on hirmu hyvä työporukka ja yhteishenki on ihan mahtava. Asun Varkaudessa, olen asunut 64 vuotta, koko pienen ikäni. Siinä on kaiken näköistä vähän semmoista, mitä tarvitsisi katsoa, mutta täytyy tosiaan ne kaivostuvat kaikki uudet. Yes. Okei, mutta ei mitään. Mä ajattelin, että mä soitan ja varmistan, niin sitten mä en enää odota. Hyvä, kiitos. Moi. Rauma isännöidä on itse asiassa aika kiva. Eli se, että kun meidänkin toimisto on tässä niin kuin Rauman keskustassa, niin tässä on tosi helppo käydä niillä kiinteistöillä, eli käydään tosi paljon. Eli kun osakas tai asukas soittaa, niin tästä on helppo lähteä piipahtamaan ja katsomaan, että mikä tilanne on, jos on jotain vahinkoa tai jotain muuta. Ja myöskin se, että käydään niin kuin paljon kiinteistöillä myöskin katsomassa, että ei kaikkea ei tarvitse hoitaa puhelimitse, että on niin kuin, paikat on saavutettavissa helposti. Mä olen ollut isännöitsijä 23 vuoden alusta asti, eli nyt 2,5 vuotta. No se oikeastaan, että miten mä isännöitsijän työstä kiinnostuin, niin se oli semmoinen, sanotaan, että samaan aikaan osui monta asiaa kohdalleen. Eli mä olin ollut siinä kohtaa sitten 4 vuotta tehnyt sijoituspäällikköhommia ja sitten kuitenkin niin kun sitä ennen ollut pienessä pankissa töissä, milloin teki paljon laajemmin kaikkeen tämmöisiin kiinteistöihin liittyviä asioita. Ja sen niin kuin isännöitsijän työ periaatteessa on koko ajan kulkenut siinä pankkityön rinnalla, että paljon tehnyt yhteistyötä. Ja sitten silloiseen, mihin meni isännöitsijäksi, niin sen firman omistaja sitten tarvitsi isännöitsijää samaan aikaan, kun itse mietin, että jotain muutakin voisi tehdä kuin sijoituspäällikön hommiin, niin se ikään kuin, tuli sillai, sanotaan, että tarve ja kohtasi sitä, mitä niin kuin itse ehkä haki sitten sitä muutosta. Meitä on täällä Rauman taloasemalla töissä 3 isännöitsijää ja kiinteistösihteeri, eli yhteensä meitä on 4 tässä Rauma-alueella hommissa. Mä olen viihtynyt isännöitsijän tosi hyvin, eli työ on todella monipuolista. Ja se, että ei tosiaan niin kuin maanantai, kun tulee töihin, niin ei tiedä vielä, että mitä tehdään maanantai. Vaikka olisi suunnitelma ollut perjantai, että mitä mä teen maanantai, niin se voi hyvin muuttua. Eli kun taloissa tapahtuu, ihmisten kodeissa tapahtuu paljon asioita päivittäin ja viikonloppuisin, niin se on niin kuin se työn vaihtelevuus, että toisaalta on tosi semmoista, niin kuin, että tehdään sitä taloushallintotyötä ja toisaalta tehdään semmoista niin kuin paperityötä, mutta sitten tehdään myöskin paljon semmoista kiinteistökäyntiä ja vahingonkorjausta ja suunnitellaan tulevia remontteja, eli se on tosi laaja se työkenttä. Tykkään tosi paljon. Joo, mä oon tässä jo, ikäkin on 65 ja teen töitä vielä ja täysillä. Tosin on toimarin kanssa sopinut, että sitä kevennetään tässä syksyn mittaan ja ensi kevät vedetään sitten puolella teholla ja sitten katsotaan sitten kevään jälkeen, mikä on tilanne, vieläkö motivaatio riittää. Kyllä kotona annetaan kyllä motivaatio, että pitäisi vielä tehdä vähän töitä, kun vaimo on 8 vuotta nuorempi, niin hän on huolestunut siitä, että mitä se mies alkaa sitten tekemään, jos ei töitä tee. Että kyllä mulla on vaihtoehtoja tuossa, että niin kun työn tekemiselle, mutta kyllä tämä ihan niin kauan kun tämä maistuu, niin sitä tehdään. Kyllä isännöitsijät yleensä semmoisia, että kokemuksen kautta tulee sitä ammattitaitoa ja tulee toistoja paljon, mutta kuitenkin tulee niin kun, jos ei päivittäin, niin viikoittain tulee uusia
tapahtumia, jossa niin kuin kokee sit onnistumisen mahdollisuuksia. Se tuo lisää motivaatiota. Ja tietysti asiakaskunta, jos on senioriasiakaskuntaa, niin ne tietysti helposti arvostaa sitten iäkkäämpää isännöitsijää. Mutta että kyllä nuoressa polvessa on ihan hyvää isännöitsijäporukkaa on, että ei se ikä välttämättä tarkoita, että on hyvää isännöitsijä, mutta kokemusta on helposti sitten enemmän. Joo, tämä ruohonleikkuu on kerran viikossa tehtävä homma ja ei mene kauaa, käy pikkulenkistä. Ruoho jätetään siihen lannoitteeksi. Kyllä se, että mä pystyn niin kuin omaa ajankäyttöä ja sitten sitä työhön käytettävää aikaa tasapainottaa. Tämä on kumminkin semmoista, että ei tarvitse koko aikaa olla puhelimen ääressä, ei tarvitse koko ajan olla näyttöpäätteen edessä ja kokoukset voi sopia sitten useimmiten iltaisin ihmisellä on aikaa ja silloin itselläkin useimmiten sopii ilta-ajat. No, kotona työskentely on kyllä selvästi se on tehokkaampaa, siitä jää se kaikki diskuteeraus pois. Ja silloin diskuteeraus on kyllä ihan paikallaan, kun käydään palaverissa asioita läpi. Muuten kotona työskentely on paljon tehokkaampaa, mutta siitä jää sitten se tietojenvaihto pois ja sen takia on hyvä pitää säännöllisesti omien kollegoiden kanssa palavereja, joita meilläkin on kyllä ihan kohtuullisesti. Kyllä se on liikunta ja sosiaaliset kontaktit ja saa olla ulkona luonnossa. Muutama puhelu tulee kierroksen aikana, joihin mä sitten vastaan tekstiviestillä, että soitan hetken päästä takaisin. Golfaa liikaa, kyllä tulee kierroksia reippaasti yli 100 vuodessa. Pääasiassa golfaa täällä omalla kotikentällä on osakkaan St. Lawrenceissa ja St. Lawrencella on kultakorttisysteemi, että siinä pääsee sitten muutama parilla 30 muuhun lähialueen kenttään kieltämään 7 kertaa per kenttä. Että kyllä siinä tulee vähän matkailtuakin. Kyllä se golfkausi alkaa Jyväslykyssä siinä huhtikuun alussa ja jatkuu sinne lokakuun puoleen väliin marraskuun alkuun parhaimmillaan. Talvella, sitten kun täällä on kausi loppu, niin marras-joulukuussa Turkissa tai Espanjassa. Viikon reissuja. Tänään meillä on kokouspäivä, eli mennään ton Lappiin pitämään ylimääräistä yhtiökokousta. Siellä on alkamassa vähän isompi maalämpölaitteistoremontti ja täytyy sen takia pitää vähän kokousta, että päätetään sieltä sitten, että ketä lähtee urakoitsemaan ja miten se hanke rahoitetaan. Niin semmoista asiaa. Ja piti käydä hakemaan ensin vähän kokouspullaa, niin kaikilla on iloisempi mieli kokouksessa, kun saa pullaa ja kaffet. Nykyään haasteena tuossa isännöitsijän hommassa on ehdottomasti se, että ei välttämättä ole joka taloyhtiössä kauhean aktiivisia osakkaita. Eli se, että kun jokaisella on se oma asunto, niin pitäisi myös huomata se, että on myöskin se yhteinen taloyhtiö, ne yhteiset asiat, mitkä pitää saada hoitoon. Niin yhtiökokoukset on
ikävän vajaita niistä osakkaista aika usein. Eli toivoisin, että osakkaat kävisivät enemmän yhtiökokouksissa ja ottaisi selvää yhtiöasioista myöskin etukäteen ja myöskin sit siinä vaiheessa, kun jotain hankaluuksia tulee tai jos kaikki on ihan hyvin, niin tiedettäisiin, jokaisen osakkaan olisi se velvollisuus ottaa selvää siitä, että miten se oma taloyhtiö toimii ja mitä siellä on meneillään, niin sitten tulisi myöskin paljon vähemmän niitä yllättäviä asioita vastaan. Joo, siinä on nyt 2 opiskelijapoikaa, ne sanoi, että heillä on tämä viikko aikaa nyt vielä tehdä, että sitten maanantaihin alkaa koulu. Niin menee kouluun. Joo, et se ne niinku pien aikataulut saa. Joo. Kyllä. Vapaa-aikaa ei ihan hirveästi tällä hetkellä jää semmoista, että oikeastaan omaa aikaa. Eli meillä on 3 lasta, 2 pelaa ringetteä ja 1 pelaa jääkiekkoa, eli aika paljon ollaan tuolla jäähallilla kaikki arki-illat ja viikonloput sitten tietenkin kierretään eri jäähalleja peleissä. Tällä loppukesästä on aina semmoinen varusteiden sovituspäivä, eli ennen kuin jääharjoitukset alkaa, niin käydään aina lasten kanssa varusteet läpi, että sovittavat kaikki mitä on ja sitten tehdään vähän listaa, että mitä täytyy lähteä hankkimaan. No ainakin ihan sopiva. Eikö se ole? On vähän lyhyä. Lait hei toinen paita päälle, sitten mä tiedän, että tarvitsee purkaa noin hihan ja helma. Mä puran ne sitten saman tien kanssa. Vähän ehkä pieneen. Ihan todella pieneen. Oli marra. Hyvä, että jalka mahtuisi niinku. Taloyhtiön asioiden selvittäminen isännöitsijän kanssa on tosi yksinkertaista. Eli aina jos tulee siihen omistamiseen tai asumiseen liittyviä ongelmia tai kysymyksiä, niin aina kannattaa soittaa isännöitsijälle, koska meillä on aika laaja kokemus kuitenkin meidänkin toimistossa siitä, että mikä kaikki voi mennä mahdollisesti pieleen tai miten asiat kuuluisi sujua, niin niiden asioiden kanssa ei kannata jäädä kotiin miettimään, että soittaa vaan isännöitsijältä tai lähetään sähköpostiin, niin me kyllä sitten kerrotaan, ja jos ei tiedetä, niin meidän tehtävä on sitten selvittää niitä asioita ja ottaa selvää ja kertoa, että miten ne asiat sitten kuuluu mennä. Se, että pitäisikö sitä vastuuta ja kaikkea pelätä, niin ei. Sitä lainaa justiin kanssa ajattelin, että mikä se on aina kerran kuukaudessa kuukausipalaveri, jolloin kaikki on tuossa toimistolla ketjuohjauksesta. Ihanaa, että olet pysyvästi osa joukkoa. Kiitos, mä oon sitä tosi